Hyvää huomenta. Pörssissä lyhyt punainen itku on vaihtunut taas vihertäväksi iloksi. Evergrande pauhu jatkuu hieman vaimeampana ja markkinalla huhut kiihtyvät restrukturoinnista. Kamala sana. Maailmanlaajuisesti yhtiön nimeä on haettu viime päivinä ahkerasti Googlessa, kuten näkyy Googlen trendeistä. Koska aihe on polttavassa keskiössä sijoittajille edelleen, niin käsitellään sitä lisää videolla Kiinan talouden laajemmassa kontekstissa. Jos energiahintojen nousu kiinnostaa Juhalla, oli siitä pitkän erinomainen kirjoitus Aamarissa. Mä en käsittele sitä enempää tällä videolla, mutta laitan linkin tietysti Aamarin tuohon kuvaukseen alle. Eilen oli Yhdysvaltain keskuspankki Fedin korkokokous. Marinen kirjoitti makrossa osuvasti, että inflaatiokärpänen lennähti ennustesoppaan. Inflaatioennusteita nostettiin tälle vuodelle, mutta Powellin pokka pitää edelleen väliaikaista tarinan kanssa. Arvopapereiden osto-ohjelman lopettelu alkaa näillä näkymin marraskuussa ja skaalataan kokonaan alas ensi vuoden puoleen väliin mennessä. Sitten kannattaa usein miettiä, missä markkina on vuoden päästä ja miltä sieltä katsottuna maailma näyttää eteenpäin. Jos asiat menisi siis suunnilleen kuten nyt odotetaan. Pörssiään kuikuilee kauas tulevaisuuteen sen puntaroidessa jatkuvasti tulevaisuuden kassavirtojen nykyarvo. Jos katsotaan maailmaa vuoden päähän eli syksyyn 2022, voi Fedin ohjauskorko jo hyvin olla noussut hieman. Syksystä 2022 katsoen vuoteen 2023 Fedin ohjauskorko on noussut jo todennäköisesti jonnekin prosentin maastoon Fedin jäseniä ja mediaaniennusteiden mukaan. Eli korkojen nousua horisontissa näkyvissä, ellei negatiivisia yllätyksiä taloudesta ilmene. Marinen makrosta löytyy lisää juttua aiheesta. Globaali kuljetusfirma jätti FedEx raportoi Q1-tuloksensa viime tiistaina. Yhtiöllä on siis poikkeava tilikausi, kuten ehkä vikkelä kuuntelija varmasti jo tajusi. Yhtiön liikevaihto kasvoi, kiitos kasvaneen kysynnän tavaroiden liikutteluun. Mutta työvoimapulan aiheuttama palkkakustannusten nousu iski kannattavuuteen. Niinpä yhtiön tulos laski ja laskipa vielä yhtiön ohjeistustaankin Q1 haastavan kokemuksen säikäyttämänä, vaikka työmarkkinaan odotetaan hissukseen parantumista lopputilikautta kohden. Työvoimapula, kustannusten nousu ja globaali tuotantoketjujen solmu ovat ongelmia, mitkä koskevat useita eri firmoja. Onkin mielenkiintoista nähdä pian alkavalla Q3-tuloskaudella, miten eri firmat taklaa näitä ongelmia vai tuleeko ne suoraan syliin. FedExin tulosraportti antoi varoittavaa esimakua lähes kaikkia koskevista ongelmista. Suomessahan vuorostaan Excel antoi tovi sitten Negarin liikevoiton osalta. Yhtiön liikevaihto paisuu kyllä kuin pullataikina, mutta tulos laskee tänä vuonna ohjeistuksen mukaan. Osa syynä on muun muassa kohonneet materiaali- ja logistiikkakustannukset. Puhutaan tällä videolla Euroopan vahvuuksista. Sijoittajat ovat aina niin pessimistisiä Euroopan suhteen, niin yritämme heiluttaa lippua korkealla. Sitten katsotaan maailman suurimpien talouksien luottoimpulsseja, jotka jatkavat hyytymistään. Konepaja sijoittajienkin hymy voi olla pian koetuksella. Lopuksi seuraa lisää juttua Evergrandesta ja Kiinan talouden ongelmista, jotka on hyvä ihan Suomi-sijoittajankin tiedostaa. Sitten tärkeä tiedotusluonteinen asia. Ensi viikon tiistaina on Avidlin roast, eli varttia ei valitettavasti ilmesty tuolloin. Riippuen uutisvirran akuuttiudesta, seuraava vartti ilmestyy joko ensi keskiviikkona tai torstaina. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit videosta jotain uutta ja viihdyit. Eurooppalaisilla on aina tendenssi olla kovin filosofisen synkkiä Euroopan tulevaisuuden suhteen. Niinpä pyrin näillä videoilla aina välillä tuomaan esiin myös päinvastaisia esimerkkejä Euroopasta ja sen yritysten vahvuuksista. Niitä tarjoilikin hetki sitten Spotifyn perustaja ja toimitusjohtaja Daniel Ek Kolossuksen podcastissa. Eurooppa on taloutena vähän Yhdysvaltoja pienempi, meidän väestö on suurempi ja meilläkin on läjä huippuyliopistoja. Kuitenkin Eurooppa tuntuu jääneen niin talouskasvussa kuin etenkin digitalisaatiossa Yhdysvaltojen jälkeen. Sieltähän tulee ne isot megateknot, jotka on meidän kuluttajan lompakoissa kiinni, mutta meiltä ei. Sijoittajat ovatkin innostuneet jenkkiyrityksistä, jotka ratkaisevat ongelmia bittien, ei atomien maailmassa, lainaten tätä Danielin jakoa. Daniel huomauttaa osuvasti, että Yhdysvalloissa tämä menestys nojaa itse asiassa 2 vahvaan klusteriin Seattlessa ja San Franciscossa. Jos noita ei olisi, Yhdysvallat näyttäisi enemmän Euroopalta, aika hauska pointti. Eurooppaan alkaa nousta myös tuollaisia klustereita esimerkiksi pöhisevään Tukholmaan, missä Spotifykin pitää päämajansa. Daniel näkee Euroopan enemmän kurva umpeen Yhdysvaltojen ja Kiinan etumatkaa teknopöhinässä, ei hyppäävän maailman kärkeen.
Mutta Euroopan vahvuudet korostuvat, kun tulevaisuudessa esimerkiksi ilmastonmuutoksen ja terveydenhuollon ongelmien ratkomista tulee kirjaimellisesti polttavampia aiheita. Euroopassa ympäristöregulaatio ja kestävyys on nostettu tikuvarteen jo pitkän aikaa ja monilla meidän firmoilla on nuo asiat jo hyvin hanskassa ja osa normaalia bisneksen arkea. Toisin sanoen, eurooppalaisfirmoilla on paljon vahvuuksia ongelmissa, joita ei voi ratkaista vain bittimaailmassa eli softassa, vaan tarvitaan myös muuta. Valitettavasti podissa tätä heittoa ei käsitelty kovin syvällisesti, mutta kannattaa kuunnella koko pätkä, siinä oli paljon muutakin mielenkiintoista. Laitan linkin kuvaukseen alle. Olen viime aikoina nostanut varteissa esille, miten Kiinan luottoimpulssi on sukeltanut lattiasta läpi ainakin ennen se repiä aina raaka-aineet ja teollisuuden kasvunäkymät mukanaan. Kukapa haluaisi romahtaa yksin kellariin, vaan makroindikaattorit tykkäävät aina ottaa seuralaisia mukaansa sinne pimeyteen. Nordealla oli hetki sitten mielenkiintoisia käppyröitä katsauksessa, jossa katsottiin 3 suurimman talouden eli Yhdysvaltojen, Kiinan ja Euroopan luottoimpulsseja. Kuten näkyy, luoton laajentuminen on kääntynyt hyvin negatiiviseksi vuositasolla kaikissa näissä isoimmissa talouksissa. Globaali teollisuus ja raaka-aineet saattavat hyvin seurata pian perässä, mutta miten osakkeilla on yleensä mennyt, jos mietitään keskuspankkipolitiikkaa ja luottoimpulssia? Jos luottoimpulssin heikentyminen tapahtuu samaan aikaan, kun keskuspankki twistailee ja pumppaa likviditeettiä järjestelmään, se ei ole niin vakavaa osakkeille yleisesti. Mutta silloin, kun rahapolitiikka kiristyy ja muuttuukin likviditeetin imemiseksi samaan aikaan, kun luottoimpulssi sukeltaa, on osakkeilla ollut vaikeampaa, kuten kävi vuosina 2018 ja 2019. Huom, toi Qt tuossa käppyrässä viittaa siis kvantitatiivisen elvytyksen vastakohtaan, eli kiristämiseen, quantitative tightening näin rallienglannilla, ei Qt osakkeeseen. Huomaa, että tämä luotonlaajennuksen hyytyminen tapahtuu nyt samaan aikaan, kun julkisen elvytyksen vaikutus vaimenee, kuten kävi viime videolla läpi. Mutta kvantitatiivisen elvytyksen surkastumista ei odoteta. Me täällä tarkoitan nyt siis sitä, että kuten alkuvideossa sanoin, Fed skaalaa alas arvopapereiden osto-ohjelmaa, mutta se ei ala vielä kutistamaan tasettaan. Se olisi niinku kuuteeta siinä vaiheessa. Joten aiempaan peilaten osakkeiden pitäisi olla ihan ok tämän tapering-asian kanssa. Evergrande soppa on kiehunut edelleen, eikä yhtiön tiedotteesta ota oikein selvää paljonko ja milloin se pystyy maksamaan velkojensa korkoja, jos ollenkaan. Joka tapauksessa kulisseissa ilmeisesti järkätään jonkinlaisia velkojen tai koko yhtiön restrukturointia, vaikka näkyvyys kiinalaisen teatteriverhojen taakse on kyllä heikko. Sijoittajan kannattaa pitää mieli avoinna kaikenlaisille mahdollisuuksille edelleen. Päitä ei ole alkanut putoamaan vielä. Oleellisintahan sijoittajalle on, ettei asuntomarkkina tai luotonsaanti yleisesti katkea Kiinassa. Kiinan velkamarkkina, joka on oppinut elämään löperöllä huolettomasti, ei käsittääkseni olisi kovin kyykäs ottamaan suoraan syliin Evergrande holtitonta kaatumista. Ja jos rahoitusjärjestelmä sulaisi nopeasti koko talous, mikä ei tunnu taaskaan kovin mieluiselta vaihtoehdolta, jos katsoo asiaa kommunistisen puolueen harmaista housuista. Niin kauan kuin kommunistinen puolue ei ole valmis luopumaan vauhdikkaasta BKT:n kasvusta, niin kauan tällaisella Evergrandella on roolinsa Kiinan taloudessa, kuten olen viime videolla heitellyt esiin. Oleellista maan taloudelle on pitää yllä todellisuutta tai illuusiota asuntomarkkinan arvosta. Nordealla oli kuvaava käppyrä katsauksessaan Kiinan eri kaupunkien ja koko maan mediaaniasunnon hintaan suhteessa käyttävissä oleviin tuloihin. Verotus ja eri kehitysvaihe kehittyneiden talouksien kanssa voi selittää osin eroja, mutta onhan nuo hinnat moninkertaisella multippeleilla varustetut kuin Yhdysvalloissakaan asuntokuplan aikaan. Törmäsin Blumalla dataan, joka viittaa hintoja olevan vielä härskimpiä suhteessa tuloihin. Koko Kiinan asuntomarkkina arvioidaan olevan noin 50 biljoonan dollarin arvoinen. Se on käsittääkseni koko luokkaa arvokkaampi kuin Jenkkienkään asuntomarkkina, vaikka Yhdysvallat on edelleen maailman isoin talous. Totta kai kiinalaisiahan on vähän enemmän kuin yhdysvaltalaisia, mutta huomioiden maan kehitysvaihe ja paljon alhaisempi palkkataso, tuo asuntomarkkinan arvo kuulostaa kyllä lennokkaalta. Joka tapauksessa tästä asiasta on puhuttu markkinalle jääisyydet, eikä tuolle läikkynyt suuremmaksi draamaksi, ainakaan vielä. Asuntomarkkinan kosahduksella olisi valtava vaikutus keskiluokan varallisuuteen ja sitä kautta kulutusintoon ja sitä kautta vuorostaan koko maailman talouteen, joten riskihän on hyvä pitää mielessä. Bluman uutiskirjassa oli tällainen hauska käppyrä, missä näkyy Kiinan kaikkien paitsi ei-finanssiyritysten velansuhde BKT. Kiitos käppyrästä kuuluu BCA Researchille. Kuten kuvaajasta näkee, tai jos ajatte autoa videota kuunnellessa, niin älkää katsoko, siksi minä selitän nämä aina myös verbaalisti auki. Kiinan yritysvelkaa on suhteessa BKT enemmän, mitä japanilaisilla firmoilla oli 80-luvun lopussa ennen kuin maa ajautui kriisiin ja velkadeflaatioon, joka on jatkunut itse asiassa tähän päivään asti. Otsikossa lukee, tämä voisi olla Kiinan Minski-hetki. Kiinalle on tarjottu nyt monta hetkeä, tämän lisäksi ainakin Lehman Brothers-hetki sekä Chernobyl-hetki ovat vilkkuneet otsikoissa. Minski-hetki on nimetty taloustieteilijä Human Minskin mukaan. Se viittaa hetkeen, jolloin velkavetoinen ja spekulatiivinen voimakkaan kasvun kausi tyssää kriisiin.
Pitkä kasvukausi kannustaa velkaantumaan ja ottamaan riskiä, mikä ruokkii lisää kasvua, mutta samalla se kylvee jo seuraavan laman siemeniä peltoon. Lopulta jokin yllättävä takaisku taloudessa saa paisuneet omaisuusarvot laskuun, ruokkien negatiivista kierrettä, missä kaikki yrittää lyhennellä velkojen ja pelastaa oman nahkansa, mikä johtaa tietysti lisälaskuun markkinalle. Minsk-hetken ytimessä on ajatus siitä, että markkinoihin on jo sisään rakennettu luonnostaan taipumus epätasapainoon. Monet Kiina-ekspertit, tai ainakin ne, joita itse seuraa eniten kuten Michael Pettis, ovat jo pitkään argumentoineet, että ennemmin tai myöhemmin Kiinan taloudella on edessä pitkä tasapainottelun periodi, kun maan on pakko aikuistua nykyistä velalla jatketusta investointivetoista talouskasvumallista. Tämä ei välttämättä johda mihinkään eeppiseen ja suureen kriisiin, josta tehdään 10 vuoden päästä leffoja, kuten Big Short. Sen sijaan edessä voi olla vähän Japanin kaltainen tuskallisen hidas velkojen sulatteluprosessi, jossa talous kasvaa kituliaasti ja eri sektorit rakentavat taseitaan takaisin kuntoon hissukseen. Jos olet sijoittanut johonkin Kiina-vetoisiin firmoihin tai kehittyviin maihin, mitkä hyötyvät Kiinan imusta paljon, kannattaa ottaa huomioon tämä skenaario. Ikuinen 6% talouskasvu ei välttämättä jatkukaan, vaan se muuttuu joksikin paljon väsyneemmäksi. Enemmän aiheesta kiinnostuneille suosittelen lämpimästi lukemaan Michael Pettisin tuoreen kirjoituksen, missä hän laitelee Evergrande sopan hoitamiseen vain huonoja vaihtoehtoja. Se on pitkähkö, mutta väitän, että se on sinun parhaiten käytetyt 15 minuuttia tällä viikolla, näiden varttien lisäksi totta kai. Olen sivunut viime videolla tekstissä esitettyjä aiheita ja laitan linkin tuohon kuvaukseen alle. Interest.fissä on tänään muun muassa Marinen Macron ja Juhan energiajutun lisäksi Netumin yhtiöpäivitys. Aiemmin tällä viikolla ilmestyy Honka-rakenteesta laaja raportti, eli analytics-seuranta alkoi senkin yhtiön osalta. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.